Probably. Okei. No niin, hyvää iltaa tai alkuiltaa. Kuuden jälkeen saa sanoa näin. Ja kiitos tälle runsaspäiselle yleisölle, joka on saapunut paikalle, ja teille kaikille. Tervetuloa myös sinne netti-tvn äärelle. Olen Nina Kiskinen, kirjailija, käsikirjoittaja, viimeiset parikymmentä vuotta ollut ja sitä ennen toimittajana, ja nyt valmistun tässä Railan kanssa yhtä aikaa seksuaalikasvattajiksi. Ensimmäisiä laatuaan suomenkielisiä sellaisia tässä maassa. Ja tämäkin täällä Kynnys ry:ssä vierailu liittyy siihen, vai mitä? Joo, kyllä. Hauska nähdä minunkin puolesta. Mä oon Raila Kujala. Ja tosiaan nyt valmistutaan ihan parin viikon päästä seksuaalikasvattajiksi. Tänään ollaan täällä osaltaan sen takia, että mun opintoihin liittyvä lopputyö käsittelee avustettu seksiaihetta. Eli mulla on ollut assistentti-infon kysely, eli henkilökohtaisten avunsaajien seksuaalisuuden toteuttamisen mahdollisuuksia kyselyn aineistosta. Joo, sen kysely. Perusteella. Joo. Aineisto on ollut mulla käytössä ja mä oon siitä tehnyt sitten kirjallisen työn. Ja sitten meillä on tänään ja ensi viikon tiistaina sitten nämä keskustelut tässä, jotka tulee sitten näiden koonti myös sinne lopputyöhön. Ja, tämän Railan tai tämän assistentti-infon tekemän kyselyn perusteella niin noin reilu kolmannes vammaista kokee voimansa toteuttaa omaa seksuaalisuutta, joka tarkoittaa suomeksi sitten sitä, että noin kaksi kolmannesta ei koe, joka on tietenkin suuressa ristiriidassa esimerkiksi seksuaalioikeuksien kanssa, joita on jaettuna muuten tuolla, jos teitä kiinnostaa, niin toi vaaleanpunainen paperi kannattaa ottaa ihan vaikka tähän ihan eteen, kun kuuntelette, koska se haluat sä saada myös, niin siinä selviää, että nämä seksuaalioikeudet siis pätee ihan kaikkiin ihmisiin vammasta riippumatta tai mistään muustakaan riippumatta, että kaikilla pitäisi olla oikeus toteuttaa seksuaalisuuttaan ja voidaan niihin palata sitten vähän myöhemmin vielä. Mutta en malta olla mainostamatta, että Raila on todennäköisesti kesän aikana, kun Radio Suomessa alkaa Onneli Seksi-niminen ohjelma, jota itse teen tiistaisin 7-8, niin jonakin tiistaina Raila on sitten tästä aiheesta puhumassa enemmänkin Suomen kuunnelluimmalla radiokanavalla, mutta siitä sitten kesällä. Meillä on ollut ilo saada itsekin avustajana toiminut Sari Jokela tänne mukaan, joka on luvannut lukea kautta esittää itse kirjoittamia runoja tämän illan aikana. Ja se voisi olla hyvä tapa aloittaa tämä ilta, vai mitä? Joo, kyllä. Ole hyvä, Sari. Musu pois seksuaalisuus silittää meitä kaikkia. Usa pois, koko kehon ympäristö virittelee meitä. Vaatteet vähyydellä tai peittämisellä viettelee. Kengät korolla nostattaa, liikahdat, olet liikkumatta. Meikeillä tai ilman meikkejä. Hajut vai vihkaa, maku mairittelee. Kosketus hipiä hivelee. Mitä näin? Mitä kuulen? Mikä tahansa voi viritellä erottisuutta ihmisessä. Eikä pelkästään. Perinteinen kauneus erottisuutta virittelee, vaan kaikki kehot omalla lailla lietsuu. Alas virtaa, sarjat pysyvät. Alas virtaa kehoi pitkin. Alas vierivät, pitkin huulieni kaarta, sorvillani hivelee, yhtäkkiä hiipivä hetki palautuu mieleeni. Kuin siivillä tanssahdeli, kuin hehkuin, kuin lappu, sit jokin sammui minussa. Vai sammuiko sitten tää? Ihmisten mielipiteet iski minua. Vammaisella muka seksuaalisuutta ei voi olla. Mutta minä väistin vääntämällä vartoani. Kuulen jo olla kokonaisen.
se seksuaalisuus on ihmisessä kokonaisena vammasta huolimatta. Jos vammainen sana on lainolastia, oletko juuttunut sanan leimaamisella? Jos olen oppinut pelkäämään vammaisia, miksi pelätä turhaa vammaisia? Eikö rakastaminen ole sinulle hyväksi? Seksuaalisuushan on meissä kaikissa virtaava elämänvoima, eikä mikään sellainen irrallinen tuossa sivussa oleva paketti, joka otetaan käyttöön silloin, kun tarvitaan. Ja on hyvä muistaa, että seksi ei ole sama asia kuin seksuaalisuus. Seksuaalisuus on me. Se on meidän identiteetti, oma kuva, se on meissä hengittävä ja virtaava veri ja henki. Ja se on hyvä muistaa, että tosissaan ilman vammaa tai vamman kanssa täytyy voida aina olla oikeus toteuttaa omaa seksuaalisuuttaan. Eikö kaikilla orailla oikeus rakastaa itseään ja toista? Niin. Joo, ensisijassa rakastaa itseään. Ja sitten sen jälkeen voi rakastaa toisia ihmisiä. Kyllä. Sitten me haluttaisiin puhua vähän tuosta moninaisuudesta tai niinku rakastamisen eri muodoista. Että sillähän ei ole väliä, ketä rakastaa. Että onko se samaa sukupuolta vai eri sukupuolta. Tai onko suhteessa enemmän kuin kaksi ihmistä. Että sekin on ihan mahdollista. Ja moninaisuus on sellainen asia, jota varmaan niin sanottuun enemmistöön kuuluvat, joille sit asia ja tilanne ja jopa seksuaalisuus ja rakastaminen on jotenkin niinku yksinkertaisempaa, eikä se tarvitse hirveästi pohtia, että kuka ja mikä ja missä on niinku kohteena tai miten sitä toteuttaa, niin moninaisuus on erittäin tärkeä asia myös siellä enemmistön puolella ymmärtää sitä marginaalissa tapahtuvaa itsensä toteuttamista tai sen toteuttamisen itse asiassa rajoja tai niitä vaikeuksia, kun ei voikaan olla aivan oma itsensä eikä saakaan toteuttaa itseään sellaisena kuin on. Ja moninaisuushan voi näkyä siis monella tavalla, että jotkut ajattelee sitä esimerkiksi niin, että on selkeästi tuntee rakastaa nainen naista tai nainen miestä tai mies miestä tai mies naista, mutta on olemassa myös kolmas sukupuoli, joka ei halua tulla määritellyksi kumpaankaan sukupuoleen selkeästi. Ja tämä on myös, nämä kaikki mitä me tänä iltana puhutaan, niin vaikka me ollaan nyt tämän vammaisuus yläotsikon alla, aivan, niin nämä on täysin verrattavissa itsekin, kun on päässyt ihanien luennoitsijoiden äärelle kuuntelemaan tämän opiskelun aikana, niin sitä niin kuin ymmärtää, että kun vaikka Kirsi-Maria Yrjö, joka työskentelee vammaisten kanssa, niin kun sen kaksituntisen kuuntelin, niin tajusit, että hän olisi voinut aivan yhtä hyvin puhua niin sanotusti terveistä ihmisistä. Kyllä. Ja se oli Raila hyvä, mitä sä sanoit silloin kerran, että mitkäs ne meidän väliset erot oli, että sulle ei ole lapsia, joita mulla on 4. Että ei niitä ole monta ainoa. Aivan, niin. Ja miten sä sen sanoit hyvin, että ei meidän arjessa nyt ole niin hirveästi. Niin. Okei, mulla ei ole tämmöistä hienoa vehjettä. Niin, mutta ja mä en ole vielä naimisissa. Niin. Mutta että itsensä toteuttamisessa ja esimerkiksi kiitos sinun aktiivisuutesi ja niinku perehdyttämisesi, niin olen niinku saanut sit sulta asioita, joita ilman mä en olisi koskaan, en ole ikinä tullut ajatelleeksi tai en olisi tullut tutkineeksi tai pohtineeksi. Niin. Että se ihmisyys on sitten jossain muualla kuin siinä fyysisessä olomuodossa tai rajoituksessa. Joo. Kuunnellaanko sarja lisää? Jokainen ihminen vammasta huolimatta tahtoo tulla hyväksytyksi sellaisenaan. Usa pois, rakkaus ja etsi omansa seksuaalisuuden avulla. Usa pois, mahdotonkin juttu ei ole surullisuutta. Rakastaa itseään. Kaikki muut tulee siinä sivussa. Myös seksuaalisuus, jota ei voi verrata toisen seksuaalisuuteen. Kuitenkin se on varmaa. Rakkaus ei syrji ketään, vaikka tuntuu, ettei seksuaalisuutta voi perinteisessä muodossa saada. Kuitenkin
Koen, että rakkaus ennen kaikkea on kaikista tärkein asia vammaisellekin, eikös niin? Eli ne seksuaalioikeudet, joita me vähän tässä jo hipastiin tuossa alussa, jotka ovat ehdottomasti nyt sitten ne tämänkin meidän iltamme niin sanotun yläotsikon yläotsikko. Eli oli vammainen tai ei, niin kaikilla pitäisi olla tasavertaiset seksuaalioikeudet. Ja siinä vaaleanpunaisessa lapussa itse asiassa, jota on tuossa pöydällä, niin siinä ne on tolleen niin kuin, kiitos Railan tälle kauniille vaaleanpunaiselle värille painettu, ne vielä paremmin muistuu mieleen. Ja niitä on mukavampi lukea ja voi laittaa vaikka jääkaapin oveen tai vessan seinään ja muistuttaa itseään, mihin on oikeus. Me ehkä tästä voitaisiin pari nostaa esiin. Seksuaalisuus todellakin on olennainen osa jokaisen ihmisyksilön persoonallisuutta. Sen täysi kehittyminen riippuu siitä, miten inhimilliset perustarpeet tyydyttyvät. Näitä ovat kaipuu ja halu kontaktiin, läheiseen suhteeseen, tunneilmaisuun, mielihyvään, hellyyteen ja rakkauteen. Seksuaalisuus rakentuu yksilön ja sosiaalisten rakenteiden välisessä vuorovaikutuksessa. Seksuaalisuuden täysi kehittyminen on välttämätöntä yksilölliselle, ihmisten väliselle ja yhteiskunnalliselle hyvinvoinnille. Seksuaalioikeudet on yleismaallisia ihmisoikeuksia, jotka perustuu kaikille ihmisyksiköille luonnostaan kuuluvaan vapauteen, arvoon ja tasavertaisuuteen. Ja terveys on perustava ihmisoikeus, tulee myös seksuaaliterveyden olla perusoikeus. Ja ensimmäisenä, eikä taatusti vähäisempänä seksuaalioikeusjulistuksen osana on oikeus seksuaaliseen vapauteen, joka tarkoittaa sitä, että se sisältää yksilön oikeuden ilmaista seksuaalisuuttaan täydesti. Sulkee tietenkin pois seksuaalisen hyväksikäytön ja väkivallan. Sitten tässä on oikeus seksuaaliseen itsemääräämisoikeuteen, loukkaamattomuuteen ja fyysiseen turvallisuuteen. Ja erittäin olennainen kohta, jos puhutaan vammaisista, on oikeus seksuaaliseen yksityisyyteen. Ja mulla on jäänyt yhdeltä luennolta mieleen sellainen erityisen tärkeä kohta, mistä se Kirsi-Maria esimerkiksi puhui, että esimerkiksi siis vessassa käynti saattaa olla vammaiselle ainut paikka, missä hän saa olla hetken itsekseen. Ja sitäkin aletaan jo määrätä ulkopuolelta, että saako olla ovi kiinni vai auki ja onko varmasti jo kaikki tehty mitä piti ja sitäkin ja takaisin vaipat tai housut tai mitä tahansa. Eikä pääse siis olemaan edes siinä hetkessä hetken itsensä kanssa yksi rauhassa. Pieni juttu, minkä mä haluan ihan mainita, joka liittyy meidän isolla kaupungin alueella tehtiin putkiremontti. Mun vessassa on liukuovi, mutta yksi sosiaalitoimiston ihmisiä sanoi, kun niistä erikoisjutuista, mitä mulla sitten niin kuin vammaispalvelun kautta maksettiin, niin yksi ihmisistä sanoi, että eihän kun sitä oviaukkoa levennettiin siinä samalla, kun se tehtiin se remontti, niin yksi näistä ihmisistä heitti, että joo, voihan sulla olla oven tilalla vaan pelkkä verho. Just näin. Se siitä yksityisyydestä vessassa. Hänen mielestä se liukuovi ei ollut välttämätön. Aivan. Ja se kertoo omaa karua kieltään kyllä siitä, että kuinka äärettömän vähän niin sanotusti terve ihminen, jos näin voi sanoa, koska ei kauhean terveeksi kommentiksi voi sanoa, niin ymmärtää siitä todellisuudesta, minkä kanssa jonkun vammansa kanssa toinen ihminen elää. Ja tämä kommentoija sen lisäksi, että hän ei ymmärrä sitä todellisuutta, niin hän ei ymmärrä, että tosissaan sitä suuremmalla syyllä olisi ehkä tarve siihen yksityisyyteen paljon enemmän kuin sitten esimerkiksi hänellä. Että hän voisi ehkä käydäkin vessassa pelkän verkon päässä. Joo. Löytyy niitä piilopaikkoja, asuntoja löytyy vaikka mihin pääsee piiloon. Niin. Voi mennä vaikka Himalajan vuorelle piiloon. Näin on. Se on juuri näin. Ja sen takia tämä neljäs kohta, jossa tässä puhutaan tästä seksuaalista oikeudenmukaisuudesta, niin tuossa nyt esimerkiksi se ei toteudu. Mutta ne on ne seksuaalioikeudet siellä kirjoitettuna, niitä on turha tässä niin kuin teidän lukea ääneen ja kaikkia yksitellen, mitä ne pitää sisällään, koska toi paperi
on paperi, joka kannattaa esimerkiksi kuvata varmaan niin, että jos tätä seuraa netti-tv:ssä, niin voi tähän loppuun vaikka laittaa sen niin kuin viimeisenä semmoisena. Sen pystyy sitten siitä kuka tahansa kotona, jotka ei ole päässeet paikalle kuulemaan, niin voivat sitten sitä niihin tutustua rauhassa. Joo, laitetaan latauslinkki sinne, niin sitten sieltä on helpompi sitä seurata. Se on tosi hyvä juttu, koska tämä pitäisi jokaisen monistaa vaikka suurennettuna. Joo, ja muistuttaa itseänsä sitten niistä kohdista. Mutta sullahan on se oma kokemus esimerkiksi. Joo, no sehän liittyy tuohon kasikohtaan noissa oikeuksissa. Joka on oikeus tehdä vapaita ja vastuullisia ehkäisyvalintoja esimerkiksi, niin. Ja hankkiiko lapsia vai ei, niin kerrot sä siitä Raila sinne. Joo. Eli niin kuin kyllähän monesti mullekin on käynyt niin, että kun on mennyt gynekologin vastaanotolle tai terveydenhuollon pariin, niin ei siellä lääkärit kovinkaan usein edes ajattele sitä, että mä harrastaisin seksiä. Tai mä tarvisin ehkäisyä. Vaan yleensä se sivuutetaan se asia ja ajatellaan, että ethän sinä ole koskaan mitään makuuhuoneessa tehnyt muuta kuin käynyt nukkumassa. Et siinä mielessä välillä haluaisi aloittaa sen koko keskustelun uudelleen ja miettiä sitä, että kyllähän se yhtä lailla on meidän vammaisten oikeus kuin kenen tahansa muun. Ja sen takia esimerkiksi tällaisen luennon tämä sisältö, niin tämähän soisi tämä sama luento toivottavasti me Railan kanssa saadaan esimerkiksi myytyä esimerkiksi lääkiksessä opiskeleville. Aivan. Tai heitä opettaville. Jokaisen tulevan oli sitten terveydenhuoltohenkilökunnan sosiaalityö. Vaikka olisi laitos, mies, sairaanhoitaja, mikä tahansa, jos on terveydenhuollon alalla töissä, niin jokaiselle ihan sitä laitosmiehestä lähtien tai laitosnaisesta tai henkilöstä kai kuullut sanoa, niin ihan siitä lähtien se pitäisi kollata kaikkien päähän, koska se pitäisi olla kaikkien oikeus ihan naamasta riippumatta. Ja mä luulen, että en usko, että nämä ihmiset siellä terveydenhuoltoalalla, on ne sitten lääkäreitä tai siitä sitten alaspäin tai ylöspäin, ketä tahansa terveydenhuolto- tai sosiaalialan ihmisiä, en mä usko, että ne pahoja on tai tahallaan tekevät kiusaa tai jättävät auttamatta, vaan kyse on tietämättömyydestä. Ja tässäkin tilanteessa tämänkin asian kohdalla tieto ei todellakaan siis lisää tuskaa, vaan se poistaa sitä. Ja jos nämä ihmiset, jotka saavat vammaisten kanssa olla tekemisissä ja saavat heitä hoitaa tai auttaa, heillä olisi tämä tieto, niin mä luulen, että se tekemisissä oleminen olisi vielä mukavampaa, kun ei tarvitsisi niin kuin tehdä asioista tabuja, jotka eivät tabuja ole. Joo, ja tuossa kyselyssä tuli myös ilmi se, että suurin osa vastaajista oli sitä mieltä, että terveydenhuollon henkilökuntaa pitää kouluttaa näiden asioiden tiimalta, että heillä ei ole tarpeeksi sitä osaamista ja ymmärrystä. Se pitää ilman muuta olla systemaattista, niin ettei kukaan jää vaille sitä. Niin. Eikä kukaan pääse sitä koulutusta läpi, niin ettei ole riittävän paljon käynyt sitä asiaa läpi. Se pitäisi saada sinne heidän opintosuunnitelmiin mukaan. Joo, kyllä. Joo, kyllä se ehdottomasti se suurin varmasti ongelma on se, että henkilökunta ei osaa kohdata vammaisen tarpeita, koska ei tiedä, miten kohdata. Aivan. Ja jos nyt kuitenkin esimerkiksi 5-10% riippuu vähän tulkintatavasta ja laskutavasta, niin Suomen väestöstä on jollain lailla vammautuneita. Ja mitäs se oli se luku, kuinka monella on ainoastaan esimerkiksi avustaja? Niin, avustajien käyttäjiä on noin 15 000. Että se on kuitenkin semmoinen niin luku, joka kuitenkin jo joltakin näyttää. Sekin on niin huvittavaa, että kyllä sosiaalityöntekijä kysyy, kun on pukemisesta kysymys, kun on mistä tahansa niin kuin tämmöisestä ikään kuin perusasiasta kysymys. Aivan. Niin se kysyy, kuinka paljon sä sitä tarvitset. Mutta auta armias, jos tämän asian vielä ottaisi puheeksi, niin sehän menee niin solmuun, ettei mitään rajaa. Aivan. Joo. Sitten me voitais kuunnella sarja taas. Voisko jokin paikallaan, kun laulan,
Ojenna vain kätesi vammaisuutta kohtaan ja tartu hetkeksi siihen sen juostessa ohi, sen pysähtyessä kohdallesi, sen hiipiessä ohi. Oisko? Jokin paikallaan kun sanon, vammaisessa on ruusuisesti seksuaalisuutta uso pois. Ja kolla itsestä joka ikinen kolka, joka ikinen sopukka. Kosketusta vammainenkin kaipaa. Kosketus on laiva, joka kaipaa merelle, joka tuulee. Taas kaveri, joka seisoo pystyssä, on kuin laiva merellä ilmiö, jota itsessään tapahtuu. Miehillä eikä ne miespuolet voi asialle mitään. Tai sitten nainen tai mies tahtoo hiplata sitä laivihkaa, kun se tuntuu niin ihanaa. Jokainen ihminen kaipaa kosketusta ja hellyyttä ja jo pieni lapsi, tai itse asiassa voidaan siis nykytutkimusten mukaan vauva kohdussa, eli jo prenataalivaiheessa ihmisen seksuaalisuus ja itsetunto alkaa kehittyä. Ja jos vauva saa kehittyä kohdussa niin, että siinä on ympärillä helliä sanoja, jotka kuuluu sinne ja patsaa kosketellaan kauniisti ja on sellaista niin kuin rakkaudellista ilmapiiriä sen sijaan, että joutuu esimerkiksi kuulemaan jatkuvasti jotain huutoa ja pelottavia ääniä ja äidillä virtaa stressihormonit ja kortisolit ja alkaa aiheuttaa vauvassakin ja sikiössä ja stressireaktioita, niin se on ihan hyvä ymmärtää, että jos jo siellä ihmisessä asuu se kaikki mahdollisuus siihen identiteettiin ja siihen niin kuin itsetuntoon ja seksuaalisuuteen ja sen kehittymiseen, niin se varmasti on vielä erittäin vahvana siitä suoraan keilutuoliin tai pyörätuoliin tai minne tahansa asti. Et ihminen ei koskaan, se ei ota askeltakaan tai ei ota rullaustakaan eikä pyörähdystäkään mihinkään ilman, ettei seksuaalisuus kulkisi mukana. Ja se oma kuva ja itsetunto rakentuu siitä, millaista hoitoa ja hoivaa ja läsnäoloa, onko tullut kuulluksi ja onko tullut nähdyksi. Ja sitä varmasti sitä suuremmalla syyllä, kun on kyse ihmisistä, jotka on rajoitteisia siinä, miten he voivat liikkua ja tehdä itselleen esimerkiksi hyvää tai jotenkin ylipäätään toteuttaa itseään, niin se on vielä erityisen tärkeää, että he tulevat kuulluksi ja nähdyksi. Omista rajoista voi sanoa niin, että ne on ne tärkeimmät rajat. Ne on paljon tärkeimmät rajat kuin valtakunnan rajat, jotka on luotu jotenkin sellaisten mielikuvien perusteella, että me halutaan nyt tämän joen, tämän puoleisen rannan viljan vehreystuotto tai muu vastaava kalastusoikeus. Ihmisen omat rajat pitäisi olla aina vain ja ainoastaan ihmisen itsensä päätettävissä. Mitä itselle saa tehdä ja mitä ei halua itselle tehtävän. Mutta myös mitä itsellä on oikeus saada. Ja niiden rajojen sisällä pitäisi olla oikeus olla ja elää ja käydä sitä dialogia muun maailman kanssa. Niin, no meillä tietysti vaikeavammaisilla se oma raja välillä vähän murtuu siinä, kun tarvii sitä toisen ihmisen apua niin paljon niissä kaikissa päivittäisissä toimissa, niin se toinen ihminen saattaa tulla sun rajojen yli, niin kuin liian lähelle sua, ihan vain jo niistä niin kuin fyysisistä tilanteista johtuen. Että jos se olisi mahdollista, niin varmaan itsekin pitäisin semmoisen, miksikä sitä sanotaan, semmoisen hengitysaukon tai semmoisen, niin että kukaan ihminen ei välttämättä tulisi niin lähelle mua. Semmoinen vapaa neliö, jonka niin sisällä liikkua. Niin, koska sitten saisi itse siinä olla vapaammin, mutta se tietysti vaikuttaa tosiaan se fyysinen avun saanti tai avun tarve sitten siihen, että ne saattaa niin kuin ne omat rajat murtua, mutta siltikin pitää kiinni niistä, että koskaan ei kukaan saa koskettaa sua sellaisella tavalla, mikä ei tunnu hyvältä. On se sitten mikä tahansa, minkälainen tahansa tilanne. Ja sitten taas vasta vaihtoehtoisesti se, että
pitää saada itse koskettaa itseään. Niin kuin, oli loistava esimerkki tämä vessaan riittää verho esimerkki. Eli se on myös, täytyy olla oikeus, kun on kyse itsestään eikä vahingoita itseään eikä ketään toista, niin oikeus myös niin sanottuun rajattomuuteen oman itsensä kanssa. Eli ei voi olettaa, että joku muu määrittelee ne rajat, joissa sinun pitää toimia, jos ei siitä ole kellekään vahinkoa. On vammaisia, jotka kaipaavat perehdytystä päästäkseen perille, mitä on seksuaalisuus. Se suotakoon kunnioittavassa muodossa niiden ihmisten kanssa, ketkä tietoa tahtovat antaa. Entäpäs mitäs teet, kun avustajan alapesun yhteydessä vammainen kokee mielihyvää? Kun taas juuri tätä mielihyvää kohti ihminen sitten hakeutuu yhä uudelleen ja uudelleen. Ei voi olla syyllinen, kun olet tietämässä, mitä tarvitsee. Se, jos vammainen kysäisi seksuaalisuudesta asioita avustajalta, niin se on luottamuksen osoitusta suurta avustajaa kohtaan. Kukin avustaja vastakoon kunnioittavalla tavalla takaisin, jos vain pystyy. Kuitenkin vammaisen tie seksuaalisuudessa voi nojautua vain itsensä. Älä toisen ihmisen huulilta etsi yhtä oikeata totuutta, vasta kokeilemalla tiedä totuutesi, mikä antaa mielihyvää. Mieli, mikä antaa mieli pahaa. Tuossa assistentti Infon kyselyssä tuli esiin tosi paljon se, että Suomesta puuttuu sellainen ammattinimike, joka olisi avustajan ja seksityöläisen välimaastosta. Eli semmoinen ihminen, joka olisi ammattilainen, jolla olisi osaamista, koulutusta, ymmärrystä näistä molemmista asioista, kun esimerkiksi miettii, että Suomessa on doula-nimikkeellä ihmisiä, jotka auttaa raskaana olevia naisia. Ja he on siitä vaikka esimerkiksi miehen ja kätilön välistä. Niin, että niin sama kuin tämä seksityöläisen ja avustajan välistä löytyisi joku tällainen ammatikseen juuri sitä intiimin alueen avustamista tarjoavaa apua. Niin mä tuun siinä mun lopputyössä kommentoimaan asiaa sillä tavalla, että voisiko se tulevaisuudessa olla joku kuntoutuspuolen ammatti tai kuntoutuspuolen asiantuntija, joka vois tätä asiaa se sitten tehdä. Mahdollisuus. Se on sitten tietysti taas eri asia, että onko se asiakkaalle ilmaista vai olisiko se asiakkaan itse maksettava palvelu ja kuka sen järjestää, olisiko sitä mahdollista saada johonkin tukimuotoihin. Se tulee viemään aikaa varmasti vuosikymmeniä, mutta niin kuin ideana, koska sitähän on jo Keski-Euroopassa ja niin kuin tuolla muualla maailmassa olemassa jo, niin se ei ole mikään uusi asia kuitenkaan. Musta niin, olisi tosin kiva. Jos olisi tahtoa, niin olisihan se mahdollisuus toteuttaa hyvinkin nopeasti, kyllä. Mutta se, että saada asenteet muuttumaan. Niin, sehän se on. Niin. Joo. Niin. Siinä vaaditaan sitten jo useampi, pahimmassa tapauksessa useampi ihmiselämä. Ikävä kyllä. Kyllä, näin. Mutta siihen pyritään. Ja jos niihin seksuaalioikeuksiin taas palaa, niin siellähän on nyt todettu se, että kaikilla ihmisillä pitäisi olla oikeus toteuttaa seksuaalisuuttaan. Nyt voisin kuvitella, että siellä pitäisi voisi olla myös suluissa, että ilman mitään erityiskuluja. Eli voisi ajatella, että jos nyt vammaispalvelun alle kuuluu kaikkia muitakin avustuksen tapoja, niin jos nyt se ravinto ja uni ja perustarpeiden tyydyttäminen arjessa on kuitenkin asia, joka vammaispalvelun alla niin sanotusti yhteiskunta tai mikä taho sitten maksaakaan, niin kyllä tämän pitäisi kuulua näiden samojen perustarpeiden alla niin, että se olisi niin sanotusti tuettua, että
Että yhtä lailla jos pääsee uimaan. Ja kun eihän nämä vammaispalvelut muutenkaan, niin eihän ne räjäytä tätä systeemiä. Ei myöskään se, että jos siihen sisältyisi tämä kaikki pisteenä i päälle, niin ei. Jos tämä yhteiskunta pysyy kasassa muuten, niin kyllä se pysyy senkin jälkeen, vaikka nämäkin palvelut huomioitaisiin. Tai sitten jos ajatellaan, että olemassa ratsastusterapiaa, musiikkiterapiaa, taideterapiaa, niin miksei sitten voisi olla seksiterapiaa. Juuri näin. Ja sitten kuitenkin on jo esimerkiksi seksuaaliterapeutteja, jotka antavat seksuaaliterapiaa tarvittaessa, no kylläkin siis korvausta vastaan, mutta jos ajattelee, että näitä eri terapiamuotoja, mitä sä mainitsit jotka äsken, on Kelan korvauksen alla, niin sitten hyvin se voisi olla siellä puolella. Ja tässä tullaan kyllä tosi lähelle sitä fysioterapiaa, josta me ollaan saatu molemmat kuulla luennoita, tai siis siellä niinku kuulijan puolella, että oli aivan loistava vertaus siis vammaisten ja kehitysvammaisten kanssa paljon työskentelevän, varmaan parikymmentä vuotta työskennellyt tämä Kirsi-Maria Yrjö, joka kertoi, että hän myy tätä asiaa, jos tämän myydä täytyy, mutta kun hän esimerkiksi käy tuolla erilaisissa laitoksissa, missä ihmiset esimerkiksi elää 24-7, niin sanotusti vähän niin kuin irti, ettei asu esimerkiksi itse ei selviä kotonaan niin savustajan kanssa tai jostain muusta syystä, niin hän käy henkilökuntaa kouluttamassa ja kertoo, että hänen mielestään niin kuin itse tyydytystä sitä pitäisi verrata aivan täysin mihin tahansa fyysiseen rentoutumiskeinoon, että joku käy juoksemassa maratonin tai vaikka vaan 3 kilometriä, joku käy jumpassa, joku käy uimassa. Ja jos on niin, että sulla on jo valmiiksi sellainen vamma, että sä et voi lähteä maratonia tai 3 kilsaa juokseen, sä et voi vaan tuosta hypätä niin kuin uima-altaaseen tai sä et voi vaan niin kuin mennä mihinkään jumpaan tai harrastaa taitsiita tai mitä tahansa, niin miksei sitä voisi ajatella, että edes tämä fyysinen tapa purkautua, eli seksuaalienergian virtaaminen itsestä ulos, niin se on aivan, puhutaan samoista mielihyvähormoneista, mitä erittyy lenkillä tai siellä fyysisen rasituksen jälkeen. Niin, tai syödessä hyvää. Tai syödessä ja hyvää. Ruokaa, tai joo. Mitä tahansa. Tai oleminen itselle hyvässä seurassa. Joo. Tai ihan mitä tahansa, mitä elämää voi ikinä sisältyä. Ja mulla ainakin aukesi silmät tästä luennosta ja tästä tavasta niin kuin lähestyä tätä asiaa. Että jos se nyt on joillekin hirveän vaikeaa siinä kohdata se seksuaalinen taso ja jotenkin kokevat sen, että tähän ei voi tällaiseen niin kuin avustamiseen mennä, niin jos sitä alettaisikin puhumaan, keksitään sille sitten joku nimi, joku energian vapauttamiskuntoutus tai joku tällainen, niin kuin, että jos se sitten niin kuin tietyllä tavalla rentouttaisi niitä avustajia miettimään, että tämä onkin ihan sama kuin mä nyt veisin hänet uimahalliin. Että tässä ei tapahdukaan mitään sen kummempaa. Nyt vähän niin kuin vapautetaan sitä fyysistä energiaa, joka ei vaikka juosten pääse vapautumaan. Ja siinähän meillä on noista apuvälineistä jonkun verran, että mikä niiden käytön mahdollisuus tai yleisyys tai tarve käyttää ja mitä on saatavilla. Ja niin, no niitähän on onneksi paljon erilaisia olemassa. Jokaisen pitää sitten vaan löytää ne itselleen sopivimmat. Niin ja joskushan se voi olla niin, että sen avustajan niin sanotusti ainoa homma siinä intiimitilanteessa olisi esimerkiksi jonkun apuvälineen laittaminen johonkin kohtaan kehoa ja sitten vain poistua paikalta. Samalla tavalla kuin laittaa jonkun muun ripsiväriä tai mitä tahansa. Sitten lähdetään ulos että toiselle. Mutta kyllä se niinku ehkä, mä mietin, kun mä oon käynyt paljon puhumassa siis kouluissa ja päiväkodeissa, tai meidän harjoittelu kuuluu myös tämä, että käydään eri ikäisten ihmisten taas puhumassa seksuaalisuudesta ja sen toteutumisesta. Ja mä tulin tänne tuolta Töölön palvelukeskuksesta, jossa oli 92-vuotias oli vanhin. Ja seksuaalisuudesta läpi elämänkaaren kehdosta keinutuoliin. Ja kun heidänkin kanssaan pääsee aika nopeasti puhumaan normeista ja normien ahtauttavasta vaikutelmasta. Siis ihmiset, jotka ovat käyneet sodan, niin he ottaa kantaa siihen, että he ei ymmärrä, miksi pitää kaikki olla niin normitettua ja niin jotenkin sellaista niin kuin tasapaksua. Ja he on sentään nähneet niin kuin 30-luvulta, 20-luvulta eteenpäin vanhimmat niin kuin tätä Suomea. Ja nuoret, joiden kanssa on ollut niin kuin ilo
käydä näitä keskusteluja, niin ei heille ole enää mikään juttu se, että on kolmas sukupuoli tai vammaisellakin on seksuaalisuus tai, tai että 80-vuotias voi olla naispari tai miespari. Mutta siinä on se joku semmoinen väliinputoavat sukupolvet, joille, ja varsinkin nämä vallassa olevat, jotka istuu siellä tällä hetkellä, niin ne tuntuu olevan kaikkein etääntyneempiä. Hullu puoli asia, anteeksi kun on suunapäänä. Ei mitään. Niin on se, että mä täytän nyt pyöreitä tänä kesänä. Ja minun ikäiseni, silloin kun mä itse kävin koulua, niin kun tuli tämä vaihe, niin kyllä se nyt jotenkin hätäisesti käytiin niin sanotusti biologian tunnilla läpi. Mutta ei siihen aikaan. Niin. Tämä on hirveän hienoa, että sä otat tämän esiin. Muutama, kaksi, kolme vaivasta tuntia, kun asiaa sivuttiin. Mutta sen jälkeen se oli ikään kuin, sitä ei koko biologiassa edes olisi koko asiaa. Hypättiin seuraava, oliko se nyt sitten liskoja, marjoja, puita vai mitä se sitten sattuu olemaankaan. Ja auta armias, jos olit siinä katsellut. Jo siihen aikaan, niin meikäläinen olisi kuunnellut vaikka 10 tunteja siitä kyseisestä asiasta mielellään asiaa. Niin ajattelen, jos on 2 tuntia. Tällä hetkellä 5. luokalla on 1 seksuaaliterveyskasvatustunti, 8. luokalla 2. Ja nyt kun mä olin eilen lukioikäisille, ekan luokan tytöt ja ekan luokan pojat, tokan luokan tytöt, tokan luokan pojat, niin sit mä kuulin vaan kuraattorilta, joka oli siinä semmoisen välikätenä mun ja koulun välillä, niin sanoi, että opettajahuoneessa oli jo vähän äimistelty, että mihinkäs tällä seksuaaliterveyskasvatus tarvitaan, kun meillä on kuitenkin biologiassa sivutaan myös tätä asiaa, niin hän meni sitten kuultuaan tämän aina A90-minuuttisen luennon, meni kertomaan, että voin kertoa, että te ette voi edes kuvitella, mitä siellä on kerrottu, että nämä on niinku saanut sellaisen kylvyn, että ja sitten jos vielä ajattelee sitä, että sä satut olemaan joko silloin 5. luokalla tai 9. luokalla vai kipeä sen ainoan tunnin ajan, kun se on ollut se, se seksuaaliterveyskasvatustunti, niin tota, toki siis jotkut uskoo siihen yhä, että miten se on luonto tikanpojan puuhun ajaa, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että mä hellin yhä muistoissani sitä, että kansakoulun 2. luokalla Raumalla Tarvosaaren koulussa meidän ihana Sinikka, jonka sukun Hurmerinta, joka oli jäämässä äitiyslomalle ison vatsansa kanssa, niin sanoi, että ennen kuin hän lähtee, niin hän haluaa vastata teitä askarruttaviin kysymyksiin, koska voi olla, että kukaan tässä pikkukaupungissa ei koko teidän loppukouluuranne aikana sitä tee. Eli kysykää ihan mitä tahansa haluatte. Ja se on jäänyt, mä oon nyt 47 ja mä olin silloin 8-vuotias. Mä muistan tänä päivänä lähes jokaisen kysymyksen ja voin kertoa, että jo vuonna 70, oliko se nyt sitten 6 vai mitä, niin tota, jo silloin 8-vuotiailla oli yllättävän paljon kysymyksiä. Eli kun esimerkiksi päiväkoteihin tarjoaa seksuaaliterveyskasvatus, sehän ei tarkoita, että sinne mennään seksuaalisuus tai puhumaan seksistä. Siellä puhutaan omista rajoista, ystävyydestä, itsensä, mistä tykkää, mistä kaveri tykkää, miten, onko kiva halata vai eikö. Ja aloitetaan ihan tällaisista niin kuin ihmisyyden olemisen. Ja pikkuhiljaa, jos sitä kasvatetaan, niin sitten kun sen koulutien on käynyt loppuun, jos tätä joka vuosi olisi se useampi tunti, niin hyvänä aika kuin ihmisillä olisi aika paljon mukavampi loppuelämä. Ja mun mielestä pitäisi olla teemapäiviä, niin kuin varsinkin yläasteella, milloin mistäkin ihmiselämään liittyvästä asiasta. Ja sitten tietysti tämäkin asia pitäisi riittävän monella tavalla käydä läpi. Niin, monesta näkökulmasta, joo. Juuri näin. Se, mikä on ihmiselle seksuaalihäirintä, voi toisen olla vitsiä vaan. On kaikille tuttu tukala hetki, joka mykistää. Ei koskaan ole liian myöhäistä yrittää saada sanottua, että koki tilanteen seksuaaliseksi häirinnäksi. Niin.
niin, seksuaalinen häirintä ja sen tunnistaminen. Niin, tämähän on sitten se nurja puoli. Nurja puoli siinä. Siinä tilanteessa, joka voi tulla esiin ihan kumman tahansa osapuolen puolesta, joko sen avustettavan ihmisen tai sitten avustajan, eli kumpi tahansa heistä voi tuntea olonsa epämukavaksi siinä tilanteessa. Ja sitten tosiaan se, että mitä se sitten on, se seksuaalinen häirintä ja mistä sen tietää ja millä sitten päästä semmoiseen tilanteeseen, että sellaista tilannetta ei tulisi eteen, että kummallakaan olisi semmoinen hyväksikäytetty olo. Ja vielä kun tämä on niin semmoista uutta ja ihmeellistä ja ei välttämättä kauhean niin kuin luvallista tai se ei niin kuin yleisenä käytäntönä ole sitä, että avustaja voisi auttaa näissä tilanteissa, niin sittenhän se saattaa nopeastikin ihmisten mielestä kääntyä vähän semmoiseksi vinoksi ja vääränlaiseksi se suhde. Että se on ehkä semmoinen, mistä pitäisi puhua enemmän yleisestikin. Ja sitten myös, että niissä tilanteissa tietysti sen vammaisen ihmisen, joka on sitten siinä työnantajan roolissa, eli sen avustajan työnantaja, niin pitäisi kuitenkin uskaltaa ottaa se asia esille ja keskustella niistä ja ehkä myös niistä sen tilanteen rajoista, että mihin, kuinka pitkälle mennään ja mitä tehdään ja kuka tekee mitä ja just, että molemmilla on se sama käsitys siitä, että missä ollaan menossa, ettei sitten tule niitä tilanteita, että toinen tuntee olonsa jollakin tavalla uhatuksi tai epämiellyttäväksi. Että se keskustelua pitäisi olla se ensimmäinen niin, asia, niin, että pitäisi keskustella tarpeeksi tarkkaan. Kyllä. Käydä ensin läpi. Mm. Mutta se on hirveän vaikea tilanne ottaa se asia esille avustajan kanssa, että se on todella ymmärrettävää, että se saattaa sitten tilanteet saattaa ajautua niihin tilanteisiin, mutta sitten niistä ei olekaan etukäteen keskusteltu, niin sitten sinne saattaa tulla vähän hankalia tilanteita. Ja siinä mielessä se olisikin mahtavaa, jos se ihan niin kuin menisi siihen työsopimustasolle, että kyllä, se on semmoinen tietyllä tavalla alas tai ylös kirjattu asia, josta käydään keskustelu, onko siihen valmiutta tai edes niin kuin kykyä tai toivetta tai halua. Ja sitten kun siitä käydään semmoinen ammatillinen niin kuin faktakeskustelu, että mikä tahansa kahden ihmisen välinen työsopimus, missä sovitaan työajat ja kaikki yksityiskohdat, että tämä olisi siinä mukana, niin silloin varmaan vältyttäisiin myös siltä mahdolliselta kritiikiltä, mitä tämän tyyppinen intiimi tilanteiden avustaminen varmasti tai sen mahdollistuminen tai mahdollistaminen, ja mitä se kohtaa tällä hetkellä niin kuin useiden tai monessakin keskustelussa. Et kun moni pelkää, että siinä tapahtuu sitä hyväksikäyttöä ja kuka sitä sitten voi todistaa ja ei ole kolmatta ihmistä paikalla ja mitä jos on vaikkapa jotenkin, että ei pysty tuottamaan, ei pysty kertomaan, jos pystyy vaan kertomaan sen tarpeen, mutta ei pysty sitten ehkä niin kuin ja varmaan myös ne muutamat, tai itse asiassa on nyt jonkun verrankin lukuisia esimerkkejä, että on erilaisissa esimerkiksi laitostilanteissa vammainen ihminen tullut hyväksi käytetyksi. Näähän ei sitä ainakaan vähennä sitä peikkoa, mikä tämän asian on. Se menee ihan suureksi se peikko, että se kielletään koko asia. Just näin. Jos se vammainen itseltään kieltää sen hyvän, niin sen jälkeen ollaan niin syvällä kuin voidaan ikinä olla. Ja jos ajatellaan, että se seksuaalisuus on seksuaalienergiaa, niin kyllähän se ihan hurja tilanne on, jos ei sitä energiaa koskaan missään muodossa pääse purkamaan. Et sehän on siis tämmöinen vähän niin kuin ihmisoikeusrikkomus kyllä niin kuin vakavassa määrin. Et myötätunto on suuri, mutta kyllä me ollaan koulutuksessa kuultu, meillä on useitakin itse asiassa meidän koulutuksessa ihmisiä, jotka työskentelee vammaisten kanssa ja kehitysvammaisten kanssa, ja he on kertonut kyllä aika itse asiassa aika pysähdyttäviä esimerkkejä, että kuinka pitkälle tilanteet menee, kun sitten kuitenkin sen seksuaalienergian purkautuminen tai purkautumattomuus on siellä ihmisen sisällä ja sitten jo yrittää vähän kaikin tavoin sitä purkaa. Ja sitten siitä vaan tulee vielä pahempi kierre, koska ne tavat alkaa olla jo sellaisia, että ne herättää. Ja sitten purkautumistavat herättää vielä enemmän kauhistusta ja jopa siis sellaista jotain kammostusta.
näissä avustajissa tai hoitohenkilökunnassa ja sit ollaankin jo tosi syvässä savessa, niin sanoit, että joo. Sit se on kuin hyllypää sua sen jälkeen. Eikö seksuaalioikeudet sanalla sisällä luovutuksen? Onko jokin tietty asia sallittua vai hävettävää? Itse puhun pikemminkin seksuaalisuudesta, jolla se antaa vapauden määritellä, mitä seksuaalisuus on itsessään. Riisunko vaikka ihmisen katseellani alasti, vaikka katsottavalla on vaatteet päällä? Avustaja ei voi olla tunteetonta paperia, vaan pystyäkseen avustamaan seksissä täytyy kokea se, että pystyy helposti avustamaan. Joka tapauksessa ihmisen iho jää aavistusrakkaudesta myös avustajan ja vammaisen välillä. Tämän aavistuksen voi kokea arkisissa pukemisen ja riisumisen ja pesutapahtumienkin yhteydessä. Ihastumista salaa tai näyttävästi voi näkyä. Avustaja tai varmainen voi joutua revessämään irti työsopimuksensa. Tai rakkaus alkaa roihuomaan avustajan ja vammaisen välillä. Niin, avustajan rooli. Sehän on siinä työ. Avustajan työ on siinä työ kuin mikä tahansa työ. Ja joku sanoi joskus hyvin, että onhan niitä työpaikkaromanssiakin. Et eihän kukaan ihan valtavasti kauheasti. Tietenkin joissakin firmoissa ihan tarkasti sit todellakin niin kun tuodaan ilmi se, että ei ole suotavaa, että työntekijän tai pomon tai työntekijöiden välillä tulee minkäännäköisiä romansseja, mutta se on kuitenkin yllättävän yleistä ja inhimillistä. Ja tämäkin on varmaan sellainen asia, mikä kannattaa keskustella, koska sekin on asia, joka varmasti joskus tapahtuu. Ja silloin, kun ollaan noin herkillä alueilla, ja jos siinä on sit myös jonkunnäköistä sellaista henkistä luottamusta ja emotionaalista yhteyttä. Mitäs mieltä sä olet? Niin. Ja sitten sitä, että kun sitä avustajan roolia tai avustajan työtehtäviä ei ole mitenkään määritelty, vaan että jokainen työnantaja määrittelee ne itse niiksi tehtäviksi, joita hän tarvitsee, niin sitten just se, että kyllä mun mielestä jos siihen kuuluu näitä asioita, niin niistä pitäisi kyllä myös sitten pystyä puhumaan. Mutta tottahan se on, että voi käydä niin, että sitten se, ne tunteet herää ja sitten täytyykin miettiä, että mikä se suhde onkaan, että se ei olekaan sitten enää työsuhde, vaan se on sitten joku muu. Sehän on inhimillistä. Mm. Niin se on. Joo. Mitä se seksuaalinen avustaminen sitten herkimmillään voi olla? Mm. Mikä sun ajatus Raila on? Onko se mitenkään määriteltävissä tai yksilöitävissä vai onko se aina niin kuin avustajan ja avustettavan välinen? Niin, no melkeinhän se on sitten yksilökohtainen, että mitä se kenellekin on. Että ei sitä voi ruveta sillä tavalla määrittelemään. Ja mun mielestä myöskään ketään ei voi pakottaa siihen. Eli niin kuin, mä en ainakaan halua yhtäkään mun avustajista pakottaa tekemään niitä asioita, jos se ei heistä tunnu luontevalta. Ja sen takia siitä pitää keskustella. Just, että jotta se ei sitten niinku, jotta ei tule sellaisia klikkitilanteita tai huonoja tilanteita. Et melkein se keskustelu ja puhuminen on tässä se avainasia. Että pitäis. Mut sehän olisi unelma, kun se olisi ylipäätään maailma kehitty siihen malliin, että se olisi ihan luonnollinen asia jokaiselle. Niin. Ihan olit sitten avustettava tai avustaja tai ihan mutta kuka tahansa. Niinpä, kyllä. Mutta
saa nähdä, että kuinka pitkälle sitä itse näkee, mutta se olisi niinku se unelmatilanne. Niin. Mutta kyllä mun tekee mieli väittää, että jos se, että me täällä näin monipäisenä ollaan tänään täällä Kynnysälyyn tiloissa, niin se jo kertoo siitä. Ja vielä useampi katsoo netti-tvn kautta ja toivottavasti klikkaa satoja tuhansia kertoja YouTubesta tuon linkin ja katsoo sen ja näyttää myös sitten jollekin ihmisille, jotka päättää näistä asioista. Niin mä jotenkin näen, että tämän jonkinnäköisenä keskustelun avauksena, tai sanotaanko, että se assistentti-infon tekemä kysely on ollut sellainen niin kuin erittäin tärkeä ja erittäin hieno päänavaus. Ja nyt sitten tästä me jatketaan omalta osaltamme ja toivon mukaan niin kuin keskustelu jatkuu kaikkialla, mihin sitten ihmiset, jotka pääsee tätä keskustelua käymään ja saa jotain siemeniä mukaansa tästä, niin sitten jatkavat sitä keskustelua. Ja, tai ainakin herättävät kysymyksiä ja tuovat niin kuin sen oman tilanteensa tai sen on kummalla puolella sitten onkaan, avustajana vai avustettavana. Ja tämä on äärettömän iso ihmisoikeuskysymys. Tätä kannattaa kyllä niin kuin pitää tätä keskustelua yllä. Ja mulla on jotenkin semmoinen olo, että ei tämä nyt tässä ole niin kuin sammumassa. Että kyllä tämä ennemminkin on nyt vasta niin kuin syttymässä. Joo, totta. Ja ensi tiistaina sitten me tavataan täällä samassa paikassa. Toivotaan, että kuulijoina on paljon henkilökohtaisia avustajia, jotka tulee kuulemaan, että mikä se olisi se mahdollinen heidän puolensa ja mitä he voisivat tehdä tai mitä he missään nimessä eivät halua tehdä. Tai on ihan mielenkiintoista kuulla myös sit heidän näkökulmansa. Ja nämä on ollut kiitos tosi paljon kommenteista, koska jokainen luennoitsija kautta keskusteluvetäjä tietää, että se on erittäin mukavaa, kun yleisössä on aktiivisia, jotka osallistuu. Muutenhan nämä tilaisuudet on niinku semmoisia kaksin tai yksin puhella. Niin. Ja se ei sitten taas anna yhtään mitään, varsinkin jos ihmiset on liian tuttuja toisenne, niin ne tuntee itsensä liian hyvin, jolloin sitä ei sit saa enää käytännössä. Sieni on rutistettu tavallaan kuiviin. Aivan. Onko teillä kellään siellä mitään kysyttävää tai kommentoitavaa? Tuleeko mieleen mitään? Onko tämä herättänyt mitään ajatuksia? Ja tästähän voi laittaa siis, jos tulee jotain kysymyksiä, niin varmaankin siis niin kuin assistentti-infon kautta suoraan sulle meille. Ja sitten jos näitä on mahdollisuus päästä puhumaan laajemmille joukolle, niille lääkäreille ja lääkäreitä kouluttaville ihmisille ja niille kaikille, jotka kysyvät ensin tai toteavat itsestään selvästi, että myös vammainen ei tarvitse ehkäisyä, niin me otetaan mielellään vastaan kyllä kaikkia kommentteja ja lisäkysymyksiä. Samahan se on esimerkiksi, kun puhut kuljetuspalveluista mistä tahansa, niin nykyään varsinkin Helsingissä niin on tietty raami, joka sulle annetaan kuljetuspalveluiden suhteen. Se sama raami pitää kelvata kaikille, oli sun tarpeet mitkä tahansa. Niin, että se yksilöllisyys unohtuu. Niin, siinäkin asiassa. Saatikka sitten, että sä olisit... Niin, saatika sitten näissä seksuaalisuusasioissa, missä jokainen ihminen on todellakin niin kuin erilainen kuin se on hullua, että kyllä ravintolaan laitetaan äkkiä luiska. Mutta niin kuin nykyään, niin ei mulle tullut edes tietoa siitä, että vammaispalvelu muutti Visbyvujalta Herttoniemeen. Aivan. Ei minkäännäköistä lappua siitä, että he on muuttaneet. Ei. Yhden kirjeen kulmasta mä sain sitten tietää, kun heiltä tuli yksi kirje mulle. Niin, nämä on muuttanut. Mutta en mä yhä edelleenkään tiedä, missä se vammaispalvelun uusi toimisto sijaitse. Aivan. Joka on aika erikoinen tilanne, koska se on kuitenkin taho, joka kanssa varmaan asioita aika paljon. Niinpä. Ja ehkä tähän tekee mieli semmoinen asia vielä sanoa, että kun ihmiset on niitä yksilöitä, niin on ehkä hyvä sanoa myös ääneen se, että ihan samalla tavalla kuin kaikki nyt ei syö yhtä isoja ruoka-annoksia, eikä tarvitse yhtä paljon unta, niin on sitten myös paljon vammaisia, joille tämä asia ei ole mikään niin sanottu kynnyskysymys. Me ollaan saatu omissa opinnoissamme ymmärtää, niin kuin, että 1% ihmisistä on aseksuaaleja, jotka ei ollenkaan halua edes, että heitä millään lailla edes he
koe mitään seksuaalisia tarpeita. Ja toki varmasti vammaisissakin löytyy ihmisiä, jotka ei koe seksuaalisia tarpeita, eivätkä koe tätä asiaa esimerkiksi ollenkaan tarpeelliseksi tai keskustelua mitenkään sellaiseksi relevantiksi ja miettivät, että voisiko sitä rahan käyttöä johonkin tärkeimpiinkin asioihin niin kuin suunnata. Aivan, mutta mun mielestä nämä asiat ei pidä olla poissulkevia, että jos seksuaalioikeus saa, niin sallittakoon sekin sitten ja ei voi tietyllä tavalla jättää ei voi vaieta seksuaalioikeuksien kohdalla näistä vammaisiin liittyvistä asioista siksi samalla tavalla kuin ei seksuaalisuudesta vaieta niin sanottujen terveiden ihmisten kohdalla siksi, että jotkut on aseksuaalia. Eli keskustelu ja puhe jatkukoon, vai mitä? Jos takerut seksuaalisuudessa syyllisyyteen, voi häpeään. Neilat autta sinua, vie umpikujaan. Jos takerut tyhjää palaa, joka asustaa sinussa, sus siunatkoon, älä rakasta itseäsi salaa, vaan tyhjätkin kolot täytä rakkaudella. Seksuaalisuus virtaa sinussa, halusit tai et. Mikä on kiellettyä yhdellä? Olla toiselle nautinto. Mikä on hävettävä yhdellä? Olla toisella rakkauden täytettä. Seksuaalimuotojakin on äärettömästi. Joten annetaan niitten puhua, jotka tahtoo julkisuuteen tulla tai olla tulematta. Kiitos. Kiitos.